Radiohartaus. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Terveisiä jälleen aurinkorannikolta. Olen karjalaisen Jarmo, aurinkorannikon seurakunnan pappi. Tänään väitän sinulle, että me olemme lähes poikkeuksetta unohtaneet puhumisen todellisesta alkuperästä. Me aloitamme usein ihmisyyden kertomisen kristillisessä traditiossa siitä, että Aadam ja Eeva tekivät Edenin puutarhassa syntiä, josta muodostui perisynti. Se on ihan totta, mutta kertomus ei oikeastaan alkanut tästä. Se nimittäin alkoi luomisesta, tai itse asiassa jo ennen sitä kerrotaan, että oli kolmiyhteinen Jumala. Ja Jumala henki liikkui vetten päällä. Eli kaiken alku ei ole syntiinlankemus, vaan itse asiassa alkuperäinen siunaus, olotila, jossa ihminen oli lähellä Jumalaa ja yhteydessä taivaaseen ja taivaan isään. Meidän elämämme on lähtöisin siis taivaan isän luonta, Jumalan luomistyössä ja hänen rakkaudestaan. Ja me olemme hänen lapsiaan. Ja me tiedämme, että kaiken minkä Jumala tekee, hän tekee sen rakkaudesta. Näin siksi, että Raamattu kertoo, että Jumala on rakkaus. Kun hän luo rakkaudesta. Ja kun meissä syntyy uskoa Pyhän Hengen kautta, tuokin usko syntyy meistä rakkaudesta Jumalaa ihmislastaan kohtaan. Kristillisen uskon yksi ajatus luterilaisuudessa on se, että me elämme yksi armosta, yksin Kristuksen tähden, yksin uskosta. Ihmisen sydän on niin levoton ja niin kauan täynnä koti-ikävää, ennen kuin se löytää jälleen takaisin luojansa, Jumalansa, taivaan isän alkuperäiseen yhteyteen. Ja tästä syystä meillä on jotenkin aina tai jatkuvasti sisäänrakennettu kaipaus taivaaseen ja myös sisäänrakennettu kaipaus kohdata Jumalaa. Ja päästä sinne takaisin, missä on meidän alkuperäinen kotimme ja josta me olemme itse asiassa kotoisin. Raamattu sanoo jotenkin mielettömän hienosti, että minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Eli Jumala teki ihmisestä olennon, jossa on Jumalan leima. Ja kun sinussa on Jumalan leima ja jälki ja sinut on nimeltä kutsuttu, niin ajattelen samalla, että Jumala tahtoo olla myös vuorovaikutuksessa sinun kanssasi. Me ihmiset olemme vain niin usein kiireisiä ja monella tavoin vajavaisia, että tuo vuorovaikutus taivaan isän kanssa on jotenkin hankalaa ja haasteellista. Joku on sanonut joskus, että me olemme kuin varjo. Ihminen on kuin varjo, joka kulkee täällä. Mutta Jumalan kohdatessaan ja lähellä Jumalaa, tuo varjo alkaa meistä jotenkin vähän väistyä ja me kohtaamme entistä enemmän itsemme, koska me samalla kohtaamme myös Jumalamme. Paavali kirjoittaa, että Kristuksen pitää kasvaa minussa ja minun vähetä. Ja minua on jossain määrin häirinyt nykyisessä julkisessa keskustelussa se, että kun me lakkaamme puhumasta ihmisestä Jumalan kuvana ja Jumalasta ihmisen luojana, samaan aikaan ihmisen ehdoton arvo ja arvokkuus sekä ainutlaatuis häviävät jonnekin. Ja lopulta käy niin, että ne häipyvät keskustelusta kokonaan. Ja tänään mä kuitenkin uskallan väittää, että me tarvitsemme Jumalaa, koska me olemme hänen tekoaan ja me kuulumme hänelle. Uskallan myös väittää, että mitä lähempänä olemme Jumalaa, sen enemmän me alamme nähdä ja kokea, että elämä kaikkinensa on pyhää, koska se ei ole lähtöisin meistä, vaan hänestä, joka on kaiken luoja ja alkuunpanija. Tällöin meidän on helpompaa myös nähdä Jumalan kuva ja ihmisarvo kaikissa maailman ihmisissä. Ihminen ei tule Jumalan kuvaksi onnistuessaan, saadessaan valtaa tai menestystä, rikkautta tai tietoa, tai toteuttaessaan itseään, vaan itse asiassa ihmisestä tulee Jumalan kuva silloin, kun hän kulkee sen tien, jonka Jeesus on kulkenut. Ja mitä enemmän minulle on tullut ikää kristittynä, minusta näyttää siltä, että tuo Jeesuksen tie on aina enemmän tai vähemmän kärsimyksen tie. Jumalalla ei näytä olevan muita teitä meille tarjota kuin tie, jossa vaikeudet ovat vieraanamme. Mutta samaan aikaan myös hänen armonsa ja rakkautensa ympäröi meidät joka hetki. Se on kuin muuri meidän ympärillämme. Ja vaikka me koemme omassa elämässämme ja maailmassa hyvin paljon kaikenlaista pahaa, silti me saamme myös koko ajan
kokea tuon suuren kutsujan kutsumuksen elämässämme ja myös suuren huolenpidon. En minä sinua hylkää, enkä minä sinua jätä, hän edelleenkin tänään meille sanoo.